Voi vittu. Vittu, kun täällä on koiran paskaa, saa katsoa missä tässä kävelee. Roskien polttoa. Tällästä kaljaan pitää olla aina kädessä. Mikä vittu tässä istuu? Missä tää pysyis perkele? Pölli, märkä paska pölli ja taas on kädet paskassa. Taas tosta toi rätti tuo. Ai, mä se vanha istumaan tää tulille. Perse on kohta märkä, me saa, että yö kuivattaa peräreijän. Näin, ja Karjala auttaa ihmiset. Hiljaa pimeydessä. Kohta tulee pimeä. Kuka vittu on juonut noin paljon kaljaa? Ai, nuotion loisteessa, täällä ollaan. Ai, nuotion loisteessa. Hyvin pala muovi, jäteöljy auttaa. Joo, tällaista. Yötä kohden. Täytyy harmaille pistää vähän savumerkkejä. Tulee taas Laslon nukuttaa jossain. Pilvinen on taivas. Ei se haittaa. Ei lunta sano vielä. Näin. Homma etenee.